Joo, just tulin kotiin tuosta haastattelussa ja katsokin. Oi vittu, mitä täällä on taas tehty. Leipäpussit on siinä ja katsokin. Sieltä on leipälaatikosta kaivettu vittu leivät ja tuo kans saatana. Nämä ne ei oo, sen minä tiedän, nyt on Tanskan dokki. Se on niin vitu iso, se ylettä sen pietään. Joo, siinä on nyt haastattelu niitä ja huomenna tiedettä jo neljän maassa. Joskus siellä 3-4 maassa, niin sähköisen asioinnin kautta, kun mennään työkkärisvuudelle, niin näkyy sieltä jo heti, että pääseekö vai eikö pääse. 23 näytti olevan, että ne tänne haastattelu jo. Elikkä niistä 12 vai montako niitä nyt on. 2-13 niin valitaan. Ja ensi kuun puolella se sitten alaksi. Se on ihan 50-50, että pääsikö vaan eikä pääse. Ja kiinteistöhuoltoalahan tosiaan niin se on niin laaja. Joku kysyy sitä, että mitenkä siihen tarvii mittais koulutusta tai jotain muuta, niin se on niin laaja, ei se perustu pelkästään siihen, että sä menet pihalle ja rupeat halakumman lehtiä. Niihin kuuluu yleensä, voi kuulua kaikkea kaapa, tuollaisia liikekeskuksia ja sun muita. Siellä on sitten kaikkea automaatiota sun muuta pitu vermetä, mitä pitää osata näpytellä ja mitä pitää osatakin, mutta se ei ole ihan niin yksinkertainen, että sä menet tuonne pihalle ja rupeat raapamaan lehtiä. Mutta tuostakin on nyt niin yli puolet on tästä koulutuksesta niin itse työssä oppimista. Saat siellä olla ja tehdä ja mitä siihen nyt kuuluukin. Ja näin. Tänkkä siinä. Odotella ja jos pääsee niin pääsee ja jos ei pääse niin sitten ei vittu pääse. Mikäs kysymys tänne on tullut? Katsotaan. Onko fanipuhelin vielä käytössä? Ei ole fanipuhelin käytössä. Tai se numero on vittu itse asiassa, minä en tiedä esimerkiksi se korttia. Ei mitään hajua. Eikä siihen ole puhelintakka. Minähän olen joka paikasta koottanut karsia vittu, että en minä tiedä onko se jossain kotisivulla, tai ei sitä ole minkäänlaista numerota mulla. Henkilökohtainen numero on vaan. Ei mitään muuta. Kysymys. Onko mulukku turha? No ei, on nyt tullut kyllä. Että. Kyllähän tätä tullut aina jyysettyä tuossa aina, mutta emänän kanssa, mutta ei ole vielä ainakaan niin pahasti tullut. Vaan se pii pikkusen saattaa terskampia punottu kuin kunnolla höylle, mutta kyllä se siitä sitten aina yhden aikana paranee. Mutta eipä mulla tässä muuta. Tässä Corel-videostudiolla niin editoijan tuossa vähän ja laitetta videota taas ja näin niikkäästi. Tänään ei varmaan muuta videota enää tule. No Bruno, pallitko sulla näkyy? Sullahan kaveri näkyy pallit siellä. Siellä oot kuule muina miehinä makkaan.